varmaan 10 minuuttia tuohon monta. Oli varmaan 10 minuuttia tuohon monta. Oli teolla tässä ympärillä. Kunnon päälle ottaa. Niin ottaa joo. Kunto ole. Aatasi halun maisemia. Kumppasi siihen hiastaa. Miten mitä mä tein? Joo. Taistaa ta väsyttää jo. Joo, oli pakko laittaa ryhmään, tuli tota hylkyys sen takia, kun korikeittiön vedet hävisi. Plus mä laitoin 3 metriä hukkalekkuun, kiertää rungossa, sylkon lekkuun. Se jimaa takaisin sitten sylärin, kun puskee sinne ulos, kun ei säiliötä. Niin jos on tämmöstä rämpimistä. Niin menomaan, kun rämpiä ja hiljaa. Mano oli vielä tuossa, niin rahit tulee.